No niin, lähdetään mä käymään tuolla kyykkyruokinnalla viemään vähän maissia sinne. Pistetään tuohon sankkoon joku 4 litraa. No, nyt siinä on se 5 tuommoista. Siellä on 3 säkkiä maissia. Yleensä ite vien tuon verran. Mutta mitä on nyt ruokkinut, niin on kyllä hyvin kulkenut muihin vuosiin verrattuna. Että viime vuonnakaan parhaimmillaan varmaan vaan 5 kyyhkyä näkyy siinä, kun istuttiin aamu siellä. Nyt on kyllä hyvin lintua, että varmaan joku parhaimmillaan 50 lähti tuossa yksi päivä, kun kävin pyörähtämässä. Parhaimmillaan se 50. Yleensä sitä lähtee se 20, että aika hyvin. Jatketaanpa sitten, kun ollaan siellä paikalla. Niin nyt ollaan täällä paikalla. Ei yhtään kyyhkystä nyt lähtenyt. Varmaan kun oli se 2 päivää ilman ruokaa, kun loppu ruoka, eilen käytiin hakemaan lisää, niin eivät ole nyt varmaan käyneet, tai sepä nähdään kohta. Tai sitten ei ole ruokaa, niin ei ole lintujakaan nyt. Ne on käyneet syömään kaikki. Se on, kun se 50 täällä olisi istuu, niin sitä ruokaa joku puoleksi tunniksi. Viime vuonna tuohon kelloon yhden ampui ja päästiin ampumaan jonkin verran, mutta tälle puolelle on vähän isommat odotukset kyllä. Lintu on kyllä vähän paremmin. Joo, näyttäisi häittäin ruokaa. Ne on kaikki käyneet syömään. Ota kättä. Ui. Joo. Ei oo syöneet. Ovat syöneet kaikki. Mutta ei ookaan, kun tuollahan näköjään. Tältä kannalta ne on syönyt kaikki. Ei haittaa yhtään, että eivät oo syöneet. Sitä ruokaa meni niin paljon, kun sitä kuluukin niin paljon. Mutta on näiltä kannalta käyty niinku syömässä. On täältä syömässä käyty. Mutta on täällä jonkin verran. On. Katsotaanpa näkyyskö täällä lintu. Siimahan näkyy. Otetaan tuonne vielä lisää. Sitten käydään lintua. Yhdellä kädellä kovin helppo pistäneet hyvin. Että semmoista täällä siinä on yksi sulukatu. Yksi päivä käytiin serkun kanssa täällä ja katsottiin, että mikä tuolla maassa on, niin mikäs muukaan kuin se on haukka heti oli iskenyt tänne ruokinnalla. Oli. Tuolla lentää kaukana. Saattaa olla vareeskin kyllä, kun on niin kaukana, että ei tuosta saa selkeä. Tähän ruokaa. Katsotaan jos. Sen 10 lintua, kun kävis, niin se näyttäisi. Tuulee aika kovasti. En tiedä miten kuuluu, eikä se jotenkin. Nyt on ruuat laitettu, niin eikä siinä. Muista tilata kanavaa.
ja tykätä.